Jossakin ehkä kuuluu juoksua, mä oon ihan varma. Joo. Käytä ulkona joo haulikko. Joo, ja tuolla... Knokatti yksi oli vastapäisen. Näittekö te missä se oli se toinen? Se on tässä sisällä mun vieressä. Se äijä, siinä on parempi haulikko. Ei ookaan. Siis mulla on liivit ja kaikki ja sit se ampuu mut ykkösellä knokkaantu, mut vittu kun mä ammun äijää kelle ei oo mitään, niin se knokkaanut kahdesta. Se on välillä vähän pienessä. Törmäs, mä unohdin noin törmäs. Se oli lähellä. On toisilla taloilla. Vittu meni ohi. Joo, vitun numppi. Vittu. Se muuten rikkoo se ikkuna siitä. Ei siinä oo ikkuna. Ei vaan. Ei siinä oo... Sä oot siellä jossain siellä takana. Että missä puolella? Siis kuoleeko se heti se äijä? Eihän se knokkaa. Ei, mutta joku muu ampui sen. Siis mä knokkasin sen tuolla mun umpilla ja joku ampui sen jälkeen. Siellä vilahti. No vittu umppi hullu saatana. No mopokin piilossa. Tommosen vaihtamista. Kaiteet on kyllä perseestä, mutta... Mä oisin niin saanut se, jos mä oisin ollut se single fire siinä Scarlla äänessä. Vituttaa nyt. Se on siinä samassa kohdassa. Juu. Vittu sitä varmaan vituttaa, kun se hävisi ton gunfightin. Ja mua vois... Ei löytynyt yhtään silenceria kuitenkaan. Se kuoli. Sait sä vittu vikalla kun vittu sä meni nurkan taakse. Jossakin aaviipaa joku vastaan. Kuoli. Miten headshoti tosta? Mitä helvettiä, näiksä?
Näikö sä Ronda tuota? Et vissi. Nähnyt. Se Remi sivuttaa sua päin. Tapas, onks sun silenceri? On, mutta älä että. Venant 2. Jossain on vielä yksi yksinäinen. Jep, se on varmaan tuossa mun vasuurissa jossakin. Jopa saattaa olla mun takanakin. Mut tästä ei näe silleen ei vienestä puskasta. Jep. Miten se ei nokkaan? Siellä kolme. Makaako se siinä maassa? Missä? Ei, tossa juoksee savussa yksi jätkä. Vittu. Voit. Nois. 12 tappaa.